No niin, nyt ollaan pihalla, on niin lämmintä, että voidaan olla ilman hanskoja tässä pihanurtsilla. Kevään ensimmäiset pihaleikit. Hiekkakasa ei ole vielä valmiina tuossa yrttitarhassa vieressä, mutta se tulee valmiiksi kesän aikana. Malttu siivoo vähän paikkoja ensiksi. Pihanurmi kevätkuntoon. Joo. Niin siinä on paljon hommaa kyllä, jos haluaa ihan parturoida siistiksi. Heilut ku heinämies. Sä oot kauheasti tykännyt olla ulkona nyt, kun on ollut kevätpäiviä tämmöisiä niin kuin tänään. Joka päivä halutaan lähteä ulos mäiskittämään sitä ulko-oveen merkiksi siitä, että nyt pitää päästä ulos. Ja sit kun sä pääset ulos, niin saat aina kauhean tyytyväinen ja hyvällä tuulella. Mietitte, että mikä on seuraava projekti. Mitä tässä pitäisi tehdä tässä pihassa, että tästä olisi hyvän näköisen. Niin. Ei, mutta se on niin vähän muuta. Näytäpä sitten suutas. Näytä suuta. Otetaan pois mullat. Niitä ei tarvitse syödä. Tässä on ihmettelemistä, kun sä et muista viime kesästä yhtään mitään, jolloin sä makoilit tässä pihanurmella viltin päällä. Kaikki ihan uutta jälleen kerran. Sä voit näyttää, miten sä saat jo käyttää haravaa hyvin. Sitten voitais kertoa, että sä saat hyvin käyttää lapiotakin hiekkakasalla. Käydään aina tuossa lähestyn hiekkakasalla, niin siellä on oppinut käyttää lapiota oikein hyvin. Joo. Onko työkalut vielä kunnossa? Täytyy aina välillä tarkistaa noiden piikkien terävyys. Se on tässä kovassa kulutuksessa.
Normaalisti tulisit juosten kameraa katsomaan ja koskettelemaan, mutta nyt kun on niin mukava istua siinä nurmikolla lämpimässä auringossa, ei yhtään kiinnosta mikään muu kuin kova työnteko siinä nurtsilla. Katoksa tänne vielä ja lähetät terveiset. Matsu. Katsopas tänne vähän vielä. Sano vielä viimeiset terveiset sinne kotipäin. Just noin, hyvä. Hei, mä annan sulle sitä remmiä. No niin, lähetys päättyy näihin mukaviin lämpötunnelmiin.